Metro ei kulje, jos kuskeja on paljon sairauslomalla tai jos kuski nukkuu pommiin. Kuskit voivat myös olla ylityökiellossa, jolloin he eivät saa tehdä ylimääräisiä töitä. Metrojunissa voi myös olla ongelmia vaikka ovien kanssa. Joko ne eivät aukea tai sitten ne eivät mene kiinni. Metron käytönohjausjärjestelmä voi myös pysäyttää metron, jos metrossa on havaittu jokin liikenteen turvallisuutta haittaava ongelma. Metrossa voi myös tapahtua onnettomuus. Esimerkiksi päihtynyt ihminen voi tippua metroraiteille. Metro kulkee radalla asennettujen virtakiskojen avulla. Jos kisko hajoaa tai ei saa sähköä, liikenne pysähtyy.